Maserati, yli 100 vuotta vanha legendaarinen italialainen automerkki, jonka tarina alkoi 1914 Italian Bolognasta. Ja nyt, yli vuosisata myöhemmin, meillä on ilo esitellä teille upea vuoden 2013 Maserati Gran Turismo S. Ja tämä Gran Turismo ei ole pelkästään auto, vaan se on elämys. Voiman lähteenä toimii Ferrarin kehittämä 4,7 litrainen V8 moottori. Ja se tarjoaa peräti 450 hevosvoimaa. Jokainen kiihdytys on tällä nautinto ja V8-moottori pitää siitä kyllä huolen. Nimittäin äänimaailma on tässä erittäinkin aggressiivinen. Nämä putket paukahtelee oikein kunnolla, kun laitetaan se kuuluisa lappu lattiaan. Maserati-merkkihän tunnetaan vahvana urheiluautovalmistajana. Ja 1950-luvulla se oli yksi maineikkaimmista F1-talleista. Tämä tässä on kolmikärki-logo. Se on saanut inspiraationsa Bolognan kaupungin Neptunuksen patsaasta. Ja se symboloi voimaa. Nämä tässä ovat erittäinkin sporttiset istuimet, jotka ovat päällystetty punamustalla nahka-alkantaara-yhdistelmällä. Täältä löytyy Bosen erittäinkin laadukas äänentoistojärjestelmä. Tämä yksilö on automaattivaihteinen ja ajokilometrejäkin on vaivaiset 29 000. Kattokaa nyt näitäkin vanteita. Aivan upeita. Jos sä osaisit kuvitella itsesi tämän upean Maseratin ratissa, niin tää voi olla sinun hintaan 79 999 euroa. Älä jää haikailemaan, vaan tutustu tähänkin autoon osoitteessa rintajouppi.fi.